No niin, kiitoksia. Alkuaplodeista. Nyt siis avataan 6. Helsinki Chamber Music Festival. So, we are now opening the 6th Helsinki Chamber Music Festival. Bästa publik, ärade biblioteksgäster. Vi ska öppna nu den 6. Helsinki Chamber Music Festival. Tervetuloa, welcome, välkomna. Tervetuloa minunkin puolestani. Olen itse Greta Julia Heikkilä Viulissi ja tässä on kollegani Jaani Helander ja toimimme siis tämän festivaalin taiteellisena johtajina nyt 6. vuotta. Ja on tietenkin todella suuri ilo näin 2 koronavuoden jälkeen päästä soittamaan ihan kunnon konserttisaleihin ja ihan kunnon ohjelmalla. Tätä ollaan siirretty monta kertaa ja nyt nautitaan siitä, että päästään oikein tapaamaan teitä ihanaa yleisöä, ihan kasvotusten ja näitä ihania kohtaamisia toteuttamaan, mitä meillä on ollut viimekin vuosina. Ja se on ollut aina tämän festivaalin yksi pääasia, että konserttien jälkeen myös tavataan toisiamme ja vaihdetaan ajatuksia, mitä ollaan juuri kuultu. Ja saadaan kutsua myös kansainvälisiä artisteja ympäri maailmaa tänne Helsinkiin, jossa meillä on aivan mahtavia konserttisaleja ja paikkoja, missä soittaa upeaa kamarimusiikkia.